No niin, eletään lauantaita 8. päivän lokakuuta ja tässä on pietty viikko hiljaiselloa ja syynä on se, että sattui se mitä Jouni on jo pitkän aikaa pelännyt. Pikkunen aksidentti. Oli viikko sitten perjantaina puunkaajossa maalimalla ja meillä oli koripäivä. Päivän viimeinen kohe, toiseksi viimeinen puu. Toloppa oli ennen pystyssä ja laskeuduttiin maahan, että kun ajetaan toloppa. Eli sillä, että minä tien kuatosa akset ja korimies tolopan päästä työntää. Paikka oli semmonen, että siinä ei ollut tilloa laskeutua muuhun kuin se rytöläjän päälle, mikä siihen yleensä muodostuu. Ja, eli siellä on pölkkyjä ja risuja. Jonkunnäköinen kerros. Ja kori alas, Jouni korista ulos. Ja siinähän se tapahtuu. Eli muassa oli pölkky toisen pölkyn päällä poikittain. Ja Jouni astuu siihen. Pölkky lähtee pyörimään tai vierimään tai luistamaan sen toisen pölkyn päälle. Jalka lähtee matkassa ja tyylipuhtaat lipaat selälleen kentälle ja siitä sitten ylös ja ympärille äkkiä katsoa, että näkiköhän kukkaa. Ei enää nähnyt. Ei muuten kuin kaettiin toloppa pois ja tehtiin viimeinen puu ja ajattelin, että no eihän tässä niinku ihan normi homma, kerranko sitä nyt maassa käyvää. Ei sit, en uhrannut asialle niinku pienintäkään ajatusta, että mitään olisi tapahtunut, koska ei tuntunut mitään. Oma huolimattomuus tietysti, että siinä säheilsin, olisi voinut katsoa vähän tarkemmin, mihin jalkansa pistää ja ehkä pitää kaetteesta kiinni. Mutta sen kun on tuhansia kertoja tehnyt, niin siihen tottuu ja turruttuu. No, miten tarina jatkuu? Ei mitään, päivä loppuu ja maalimalta kotiin. Ja siinä illan käymässä rupesi jo tuolla pakaran juuressa vähän kuumottelemaan ja kerryttämään turvotusta. Ja sitten seuraavana päivänä rupesi olemaan jo olotila semmonen, että pitää käydä lääkärissä näyttämässä. Ja eihän siinä otille siitä ja oli jo tuolla jalan tai pakaran juuressa semmonen patti, että ei tuntunut olo ennen mukavalta ja ne yritti sitä puhkasta tai ottaa nestettä pois ja eivät saanut mitään tulemaan. Joonille purana tai huulle ja takaisin kotiin ja katsellaan miten homma kehittyy ja ei se nyt oikein niin kuin hyvään suuntaan kehittynyt, eli rupesi tulemaan kuumotusta siihen ja patti ei kun kasvaa ja rupeaa olemaan semmoinen olotila, että ei ole ennen hirveän mukavata. Ei muuta kuin tiistaina sitten uudestaan lääkäriin. Tällä kertaa vaihe osoitetta ja meni yksityiselle. Josko sieltä olisi saanut nopeammin avun. Ja sieltähän tuli välitön passitus sitten Kuopioon yliopistolliseen. Ja joo, niin taksilla sinne. Ja samana iltana, taikka oikeastaan yötä rupesi olemaan, tai oli, niin leikkauspöydälle ja siellä avasivat paikan ja tyhjentivät
nesteestä. Jotakinhan siellä oli revennyt ilmeisesti. Eli oli ruvennut kerryttämään nestettä ja veri on kuulemma erittäin hyvä kasvualusta sitten kaiken näköisille pöpöille. Ja ilmeisesti siinä lauantai-operaatiossa suojattiin sinne paikkaan se pöpö sitten menemään. Ja antibioottia huulee ja tai itse asiassa suoneen. Ja sitten kun mies oli tolopillaan sen verran, että rupeaa pian pitämään, niin ei muuten kuin kotiin. Ja tässä nyt sitten pikkunen huova perskannikassa tulee jalanjuuressa, niin odotellaan, että Joonista tulisi tuosta paikka veronmaksaja hallitukselle. Mitä tästä opimme tämmöisten vanhojen ukon könttyröiden? Pitäisi liikkua varovaisemmin, kun se jalka ei nouse ennen. Eikä se ruoto on niin notke, kun se kenties joskus on ollut, että pystyy puolesta välistä kuatumista vielä tekemään topakan voltin pystyy. Ja enti oppia ikää kaikki. Yksi myömätön ajoleikkurikki olisi R214T103 pöydällä. Hinta 3950. Tyypillinen onnettomuus tai tämmönen sairaspoissaolo johtava näissä meidän ammateissa on juurikin tämmönen liukastuminen, kaatuminen, nyrjähdys, venähdys tai joku vastaava. En tiedä mitä olisi pitänyt tehdä, olla huolellisempi. No. Täällä eletään syksyä. Puut ruppaa jo melko keltaisena olemaan. Tuon konti on tuosta myönyt ja tyhjentänyt. Kaikenlaisia aarteita löytyy tuolta kontin perältä. Siellä oli semmoinen muutama metri rukoa kaikenlaista talletettua, joita ei Jooni tiennyt olevan olemassa. Joo, tämmösiä uutisia, tehkääpä turvallisesti, se on moro.